isä. Minusta tuli alkuvuodesta isä, kun perheeseemme syntyi kauan odotettu esikoislapsi. Sanotaan, että elämä muuttuu merkittävällä tavalla, kun meistä tulee vanhempia, ja nyt alan pikkuhiljaa käsittää, mitä se muutos oikein tarkoittaa. Oman vanhemmuuden rooliinsa kasvaessa tulee samalla väistämättä pohtineeksi suhdettaan omaan lapsuuteensa. Oliko se turvallinen? Oliko se onnellinen? Oliko minulla rakastettu ja hyväksytty olo? Entä minkälaisia asioita vanhempani, isovanhempani ja muut lapsuuteni läheiset ihmiset siirsivät minulle eteenpäin? Joko tahtoen tai tahtomattaan. Vanhemmuus on pakottanut katsomaan peiliin ja pohtimaan omaa toimintaa, luonteen piirteitä, heikkouksia ja vahvuuksia sekä käytösmalleja. Tietoa, tapoja, perinteitä, joita haluaa siirtää eteenpäin. Vanhemmaksi tuleminen on saanut ajattelemaan omia sukurasitteita, verenperintönä virtaavia geneettisiä vajavaisuuksia ja sairauksia, mutta myös haitallisia asenteita. Kierteitä, jotka haluaa katkaista. Miten suojella lasta omilta huonoilta puolilta? Miten kasvattaa lapsestaan kunnollinen, hyvä ihminen? Mikä on se aineeton perintö, jonka minä haluan jättää lapselleni? Mielenterveyden keskusliiton toiminnanjohtaja Olavi Sydänmaanlakan mukaan kaikki kulminoituu siihen, kuinka vahvasti on läsnä lapsensa maailmassa ja kuinka paljon on mukana rakentamassa lapselleen olosuhteita kasvaa aikuiseksi. Tänä lyhyenä vanhempana ja isänä olemisen aikana olen oivaltanut, että se perintö, jonka haluan lapselleni jättää, on, että hän muistaa minut isänä, joka oli läsnä hänen maailmassaan.